Morjesta, Ville Viertola nimi ja aikaisemmin klassikissa kilpailun pariin otteeseen 2006 ja 2008 ilman mitään huippumenestystä kylläkään, mutta nyt tosiaan tarkoituksena olisi sitten lähteä kokeilemaan Athletic Fitness -kilpailuun, kun semmoinen nyt Suomessa ensimmäistä kertaa järjestetään, niin olen käynyt noissa muutamaan kertaa leuanvetokisoissa rimpuilemassa ja sitten kun järjestettiin näitä joukkuekilpailuja, muun muassa tämä viranomaiskilpailu, niin siellä käytiin sitten, että on aina kiehtonut jollain tapaa tämmöiset suorituslajit ja siinä myös tämmöistä itsensä haastamista tietenkin. Eli Athletic Fitness nyt siinä mielessä alkoi kiinnostaa, koska olen tosiaan käynyt näissä leuanveto ynnä muissa kilpailuissa ja sitten kun klassikissa nyt pari kertaa tuli kilpailtua ja siinä ei ihan sitten resurssit riittänyt siihen lajiin ehkä. Ja nyt kun tämä Athletic Fitness Suomeen rantautuu, niin miksei sitten lähteä kokeilemaan sitäkin. Ja lähinnä sinne kiehtoo se, että siinä on tämä suoritusosuudet, jossa joutuu sitten tietenkin itsensä haastamaan ja voi asettaa tietynlaiset tulostavoitteet sitten itselle. Tämä on hyvä yhdistelmä sitten molempia, että pääsee nämä fysiikkavertailuita sitten pääsee myös suorittamaan. Tosiaan, mistä toi on lähtenyt toi, että leuanveto on tullut niinku ohjelmistoon, niin kyllä se niinku on Etelä-Pohjanmaalta kotoisin ja siellä niinku on hyvin vahva tämmöistä voimannoista ja piirit ja siellä niinku todellakin nämä suoritustekniikat ja muut on niinku opetettu ja opeteltu, että siellä ei mitään niinku pyllistyskyykkyjä nähdä. Mutta sitten leuanveto tuli oikeastaan siitä, kun voimannostaja Jari Perälä kertoi, että kun mä alkaan tekemään leuanvetoa, niin selkä alkaa leviämään. Mutta toki leuanvedoissa olin kohtuullisen hyvä silloinkin, mutta ei mitään Dorian Yates-maista selkää tietenkään koskaan kasvanut. Ja siitä sitten innostus lähti tietenkin, että siinähän voisi näissä toista kilpailuissa kilpailla, kun niitä alettiin tuossa 2000-luvun puolessa välissä järjestämään, niin aina semmoista kilpailuviettiä kuitenkin ollut, niin se on ihan mukavaa haastetta sitten itselle. Niin. No sitten kun päätös tuli lähteä tähän tai valmistautumaan tähän kilpailuun, niin treeni tietenkin tietyllä tapaa muuttui, että toki itse tätä bodytreeniä, mutta sekin tietenkin on jonkin verran muuttunut funktionaalisempaan suuntaan. Mutta sitten tietenkin näissä leuoissa ja dipissä ja sitten tämä soutu tähän vielä lisäksi, niin sitten se on enemmän tämmöistä suorittamista kuin niinkään sitä lihasta edistämistä. Dipeissä ja leuoissa sitten pyrin siihen, että progressiivisesti nostetaan näitä toistomääriä ja nämä treenit teen yleensä aina näiden punttitreenien aluksi, että saisi mahdollisimman hyvän suorituksen ja toki näistä nämä molemmat lajit on hyvin paljon sitä tekniikkaakin, että taisi harjaantua näiden suoritusten myötä sitten tässä aina. Leuanvedossa tulee pari erilaista treeniä, eli toinen on tämmöinen, missä enemmän tehdään ihan toistoja ja siinä tähän suoritustekniikkaan ja tämmöisiin asioihin kiinnitään huomiota. Ja toinen treeni sitten tehdään lisäpainoilla, jolla tähdätään enemmän tähän voimantuottoon. Ja dipeissä sama juttu, että toinen treeni on näitä toistoja ja sitten tekniikkaa. Ja toinen treeni sitten taas lisäpainoilla tehty. Eli pari kertaa viikossa teen molempia lajeja sitten. Vaikka kilpailussa ei näitä lisäpainoilla nyt tehdäkään, niin kuitenkin tämä voimantuotto vaikuttaa siihen, että myös tämä toistovoima sitten lisääntyy ja se tulee helpommaksi. Sisäsoutuun sain tosiaan ohjelman tai vinkkejä yhdeltä huippusoutajalta. Jotain vinkkejä sieltä sain ja sitten tietenkin netistä katselin jotain tämmöisiä ohjelmia ja on sitten modifioitu ne meikäläisille sopivaksi ja sitä on sitten lähdetty tässä
työstämään. Et sanotaan, että semmoista 3 kertaa viikossa nyt tällä hetkellä ja aika lailla edelleen tämmöistä peruskuntoa vielä ja aika pitkää matkaa soudan, että lähempänä kisaa sitten nämä alkaa, ajat lyhenee ja nämä syketasot sitten toki nousee, että soutuohjelma on 6 viikon mittainen ja tarkoitus olisi, että se huippukunto sitten saavutettaisiin sitten siellä SM-kilpailussa. Soutukerrat on ihan erilaisia joka kerta, että jokainen treeni on erilainen ja hyvin pitkälle sykemittarin kanssa pelaillaan siinä, että tietyillä sykealueilla tehdään nämä treenit. Että salille ei tosiaan mennä vetämään sitä 1000 metriä, vaan nämä treenit on todellakin erilaisia. Ihan mielenkiinnolla odotan sitten, että pystyykö sitä omaa aikaa parantamaan, kun on joskus tuon 1000 metriä kokeilusoutaa, että paraneeko se aikaisesti tämmöisellä tehdyllä ohjelmalla sitten. Ja tosissaan toimii myös hyvänä rasvanpolttotreeninä, aina kun näitä soututreeniä teki, että ei niissäkään kyllä helpolla pääse. Että. Ja peruspunttitreenit tai bodytreenit sitten on tuommoista 3 eri ohjelmaa, joita sitten kierrätään ja semmoinen 5-6 puntitreeniä per viikko. Ja nämäkin on viety funktionaalisempaan suuntaan, että saataisiin ehkä niistäkin jonkinnäköistä hyötyä sitten näihin athletic fitness-lajeihin. Olen myös ottanut lisäksi sitten tämmöisenä aerobisena ja myöskin se on tietyllä tavalla terapeuttista, on sitten uintia kerran viikossa ja siinä pääsee vähän saunomaan tälleen, mutta toki ei se uintikaan mitään ihan helppoa räpiköimistä on näillä taidoilla, mutta toki siihenkin on kehittynyt tässä dietin mittaan. Poseeraustreeniä tulee nyt huomattavasti vähemmän, kun tässä lajissa nyt niitä poseerauksia ei hirveästi ole, että jonkin verran toki niitä anatomien syykin täytyy harjoitella, mutta vähemmän kuin aikaisemmin. Kisaan on kyllä itselläni tietyt tulostavoitteet asettanut, mutta tavoitteena on, että saisi itselleen semmoisen ehjän kisan ja pääsisi semmoisen kohtuullisen kireeseen kuntoon ja sitten näkee sen, mihin se siinä seurassa riittää. Että nyt näytti olevan viimeisen tiedon mukaan 6 henkilöä ilmoittautunut ja aikaisempi tavoite oli, että finaaliin pääsisi.